Tervehdys ja oikein hyvää viikonloppua sulle. Pari kuukautta sitten meillä oli teema työ ja koulutus. Ja silloin Raisa lähetti haasteen, Kimara-haasteen, joka oli hashtag Kimara-haaste. Ja siellä oli kysymys, että mikä sulle on tärkeää työssä? Eli työ- ja koulutusteema kysymys, mikä sulle on tärkeää työssä? Ja totta kai te katsojat katsotte videoita vähän eri järjestyksessä, niin nyt mä palaan tähän teemaan työ ja koulutus, ja Selin on lähettänyt meille tosi hyvän vastauksen tähän kysymykseen, ja mä haluaisin nyt jakaa sen teille. Eli kiitos Selin, kun sä lähetit. Nyt kuunnellaan, mitä Selin vastasi kysymykseen, mikä sulle on tärkeää työssä. Moi. Siis Kimaran kysymys oli, mikä teille on tärkeää töissä? Ja tässä mä yritän vastata tähän kysymykseen. Ensimmäiseksi, mikä minulle tärkeää on se, että olisi etätyön mahdollisuus, koska mä en haluaisi viettää koko päivää jossakin toimistossa. Mä mieluummin työskentelisin kotona, jotta mä voisin pitää tauon tavallaan omilla ehtoillani, jos on mahdollista. Ja mun taukojen aikana mä voisin ehkä venytellä tai mennä kävelemään tai jopa hoitaa kotitöitä. Seuraavaksi, mikä minulle tärkeää on se, että erityisesti jos ei olisi etätyömahdollisuutta ja on pakko olla toimistossa, eli mä haluaisin työpaikan olevan lähellä kotiani. Esimerkiksi jos se kestäisi noin 15-30 minuuttia, eli kävellen, se olisi ihanaa minulle, jotta mä saisin myös vähänkin liikuntaa työmatkani aikana. Ja viimeiseksi, mikä minulla tärkeää on se, että työpaikalla olisi terveellisiä ruokavaihtoehtoja, tai ainakin työpaikan lähellä olisi semmoisia ravintoloita, joissa olisi tarjolla terveellisiä ruokia. Koska mä en haluaisi syödä pikaruokaa koko ajan, niin kuin hampurilaista tai pizzaa tai paistettua kanaa. Ja mä haluaisin syödä ihan terveellistä ruokaa, jos on mahdollista. Niin, siinä kaikki. Ja kiitos Kimaralle haasteesta. Mukavaa päivän jatkoa kaikille. Vielä kerran kiitos Selin sun erinomaisesta vastauksesta. Toi etätyömahdollisuus varmaan jakaa mielipiteitä. Toiset on sitä mieltä, että se on tosi hyvä bonus, ja niin kuin sä myös mä ajattelen, että sehän on ihan mahtava juttu, koska voi paljon joustavammin järjestää omaa päivää, ja myös mulla on tapana jumpata päivän välissä, ehkä venytellä tai tehdä jotakin koretreenejä, tai sitten mulla on aika usein, mä kirjoitankin sen tähän, kävelypalaveri, mikä tarkoittaa sitä, että jos on sellainen
tapaaminen, että me vaan keskustellaan asioista, niin senhän voi aivan hyvin hoitaa myöskin sillä tavalla, että sä itse kävelet metsässä. Mä tykkään tosi paljon etätyöstä, mutta mä tiedän, että on paljon sellaisia ihmisiä, joita se rasittaa ja jotka tykkää siitä, että tapaa toisia ihmisiä livenä. Ja kyllä mäkin tykkään aina välillä, mutta sulla oli todella hyviä esimerkkejä siitä, mitä se etätyö mahdollistaa parhaassa tapauksessa. No sitten toi sun numero 2, että työpaikka on lähellä kotia, niin se on varmaan myös ekologinen vaihtoehto. Eli sun ei tarvitse ajaa junalla tai autolla monta kilometriä joka päivä, vaan sä voit ehkä, mä kirjoitan sanan hyötyliikunta. Sä voit tehdä hyötyliikuntaa tai sä voit liikkua sillä tavalla, että sä voit ehkä kävellä sinne työpaikalle tai pyöräillä työpaikalle. Mulla on työpaikka 3-4 kilometriä mun kotoa. Mä teen varmaan 95% etätyötä, mutta jos mulla on sellainen päivä, että mulla on palaveri tai joku syy, miksi mä menen mun työpaikalle, niin kyllä mä normaalisti otan sen hyötyliikuntana ja mä kävelen ehkä sen matkan sinne ja mä saan ehkä 6-8 kilometriä hyötyliikuntaa ja se on ihan hyvä juttu, mutta sitten jos on kiireinen päivä ja on jotakin myös illalla, niin sitten ei aina ehdi tehdä sitä, mutta minusta myös tosi mukava, että työpaikka on ideaalitilanne on se, että työpaikka on lähellä kotona. Ja sulla oli toi 3. kriteeri, että työpaikalla on terveellisiä ruokavaihtoehtoja. Eli jos siellä sun työpaikalla tai työpaikan lähellä on joku ravintola, niin on hyvä juttu, jos siellä on esimerkiksi kasvisruokavaihtoehto, joku salaatti tai monta vaihtoehtoa. Että ei tarvi syödä pelkkää pizzaa tai hampurilaisia joka päivä. Olen ihan samaa mieltä, en missään tapauksessa haluaisi syödä joka päivä jotakin sellaista, mikä lihottaa tai sitten on epäterveellistä. Se on ihan sen työssä jaksamisen ja oman hyvinvoinnin kannalta ihan hirmuisen tärkeä asia. Selin, sulla oli hyvin looginen tämä sun vastaus ja sä olit hyvin perustellut kaikki ja oli mukava kuunnella, kun sä kerroit järjestyksessä, mitkä sun kriteerit on. Mä ajattelen, että jos nyt kuuntelette Selinin vastausta tässä, niin sä voisit miettiä, että mitkä ne on ne sun 2 tai 3 tärkeintä kriteeriä. Ovatko ne samanlaiset kuin Selinillä? Vai onko jotain erilaisia kuin Selinillä? Mä ajattelen itse, että mulla on ihan hirveän tärkeää se, että on sellaisia mielenkiintoisia ja vaihtelevia ne työtehtävät. Ja myös se tiimi, joiden kanssa mä teen, on mulle ihan hirveän tärkeä. Mutta myös nämä asiat, mitä Selin kertoi, niin mun mielestä ovat ihan keskeisiä, ihan tärkeitä asioita. Ja jos haluat Gimara-haasteeseen vielä vastata, niin tämä työ- ja koulutushaaste on vielä voimassa ehdottomasti. Ja vastaa siihen, jos sulle tulee hyviä ideoita tai vastausehdotuksia. Hashtag Gimara-haaste. Ja myös jos tulee muista teemoista haasteita tällä samalla hashtagillä, voit vastata siihen, niin me yritetään kommentoida sun vastauksia, jos me vaan löydetään ne vastaukset. Tämä oli erinomainen esimerkki vastauksesta ja voitte tehdä samanlaisia ja saa olla myös videoita. Voit tehdä myös esimerkiksi WhatsApp-videon. Voit lähettää meille, jos haluat.
puhelinnumero on tässä. 0408211159. Oikein hyvää viikonloppua kaikille. Moi moi ja erityiskiitos Selin sinulle sinun haasteeseen vastaamisesta.